se niin kuin sähköminen on tänne peruuttamassa uusiaksi, kun ylittää 5 metrin rajan, mutta nyt se on niin kaukana, että kyllä tässä on vaan aika selvä, että diskari on nyt aika lailla selvillä. Selvillä, että... Vastas maahan. Pistetään tämä iskun piikki, antaa alueelle tuonne. Ja sitten keulapyssy pohjaksi paljon toisviimeinen veto lähtee sieltä liikkeelle Joona Levän toimissa. Hyvin, se on näyttää niin, että... Hyvin kiinni jää.
kuunnella sitä. Ja nyt kun me lähtemme rinne Rustamson liikkeelle ja Tämä on muuten. Mukavastihan siellä äyhkettä viisaa. No joo, siellä se sitten kase liikkuu. Thank you.
Liikkeelle. Liikkeelle ei sieltä tulla. Siellä sitten Marukannosto pelastuksella on vauhdus. Sopiva välitys on näköjään Velaruksessakin. Rytkiöllä tulla.
on edes oikein. Jos sä oikeas on. Näin, olisin minäkin vetänyt oikea tyyliä.